Se oli tossa, no, tuli, se aloitti vuoro ja sit se oli joku 50 minuuttia ei hälytettävissä, niin se kävi paskalle, kun nosti pyyhkiä. Kävi paskalle eikä pyyhkiä, niin se kävelee varovasti, että paska ei pyyhkiä, että on haalari. Ai niin, että se vetää vielä niinku kommandonakin kaiken lisäksi. Hey, Robin, niin. No tähän mä en kommentoi. Niin, elikkä siis sä oot ollut todistamassa tätä sen kommandohetkeä. En kommentoi. Et kommandoi. En kommentoi. Mutta siis tässähän on hyvä muistaa se, että en myönnä enkä kiellä pikemminkin päinvastoin. En siis en kommentoi. En kommentoi. En kommentoi.